mä oon jutellut Eero Junkkaalan kanssa Jeesuksen historiallisuudesta, ja tässä on tavallaan ollut se mun vakitemppu, eli mä nostin esiin tämän Sokrates-ongelman, joka siis on yksinkertaisesti se, että kun me mietitään Sokratesta, niin siitä on Pilvet-näytelmä ja sitten Platonin teoksia, jotka kertoo hänestä, ja siinä on maantieteellinen ja ajallinen läheisyys ja useat eri lähteet, jotka on ajallisesti ja paikallisesti lähellä sitä tekijää, niin on aina vahvoja. Ja sitten tavallaan siitä herää semmoinen ajatus, että se olisi tosi hyvä juttu. Ja sitten kuitenkin sit samanaikaisesti on tunnettu se Sokrates-ongelma nimenomaan sen takia, että se Sokrateen historiallisuus voidaan kyseenalaistaa. Ja tässä esiin nousee just se, että jos me puhutaan niin kuin Jeesus-asiantuntijoista, jotka tutkii sitä, eikä siis vaan esitä, että ovat asiantuntijoita, koska tuntevat Jumalan, niin Jeesusta pidetään tosi vahvasti historiallisena, että ne poikkeukset toisi ajattelijoita on tosi vähän. Ja kun taas sitten Sokrates-ongelma on jotenkin saanut niin kuin klassisempi. Ja tässä on tavallaan se, että miksi? Että kertooko tämä siitä, että Jeesuksesta oikeasti on parempi evidenssi, vai onko tässä sitten se, että se aihe itsessään muokkaa, eli filosofiasta kiinnostuneet on ehkä tämmöisiä kyseenalaistavampia tyyppejä tutkijoinakin, ja se ala vähän niin kuin kannustaa siihen sen Sokrateenkin kautta, kun taas sitten Jeesus on jumalinen ja sitä ei oikein saisi kyseenalaistaa, ja siinä on, liittyy vahvasti tästä uskonnollista, että vaikka sieltä löytyy niitä juutalaisiakin asiantuntijoita, niin tavallaan se Jeesus on niin vahvasti sidoksissa näihin kristittyihin, että varmasti aika moni on sellainen kristillinen tutkija, ja on tosi vaikeaa, että se maailmankuva ei vaikuttaisi. Etenkin siis, kun me muistetaan, että joka toinen kristitty aina kertoo fysiikan kohdalla, että hei, maailmankuva oikeasti vaikuttaa siihen, miten sä tulkitset näitä tutkimustuloksia. Jolloin tavallaan olisi vähän omituista, että meillä olisi sellainen tilanne, että se maailmankuva jotenkin automaattisesti vaikuttaa fysiikkaan, mutta ei esimerkiksi historiaan, jossa aika epäsuorista ja huonoista lähteistä ja viitteistä ja muista, niin yritetään tehdä hyviä arvauksia siitä, että kummin se on todennäköisemmin kuin toisin ei. Ja tämä on tietysti tosi mielenkiintoinen ero, etenkin kun siis huomaa, että aika monesti löytyy semmoista ajattelua, jossa ihan suoraan sanotaan, että jos sä epäilet Jeesuksen historiallisuutta, niin sä oot hönö. Ja mä nyt näkisin, että Jeesuksesta on evidenssi, eli olisi tyhmää sanoa, että Jeesuksen historiallisuudesta ei olisi mitään todisteita. Ja mulla ei sinänsä ole edes kauheasti hirveän tällaista tunnesidosta tähän Jeesuksen historiallisuuteen, koska tavallaan Jeesuksen historiallisuus on silleen mun mielestä väärin todistettu, jos ruvetaan miettimään, että miksi mun pitäisi uskoa vaikka kristiuskoa. Ja se on huvittavaa jopa siinä määrin, että mä voisin sanoa jopa näin, että joissain olosuhteissa Jeesuksen historiallisuuden todistaminen olisi se viimeisin asia, mitä kunnon kristitty haluaa. Erityisesti, jos puhutaan Jeesuksen haudasta. Jostain löytyisi oikeasti Jeesuksen hauta ja siinä on Jeesuksen ruumis, niin se jos jokin todistaisi, että kyllä, tämä kaveri oli historiallinen tyyppi. Älkää kysykö, miten se tapahtuu. Se on yleensä näissä vähän se ongelma, että jos sanotaan esimerkiksi, että minun uskoni loppuisi Jeesukseen välittömästi, jos löytyisi Jeesuksen hauta. Niin siinä on vähän se ongelma, että miten tämmöisen muka todistaa. Ja tosiasiahan varmaan, että ei kukaan sitä ikinä suostuisi myöntämään. Mutta jos me niinku kuviteltaisiin, että jostain oikeasti löytyisi jotenkin semmoinen Jeesus, ja kaikki olisi silleen, että joo, se on ihan oikeasti just se Jeesus, eikä joku toinen Jeesus, jada, niin se olisi pahin asia uskonnolliselle Jeesukselle, mutta se olisi ehkä paras asia, jos sä haluat todistaa Jeesuksen historiallisuuden. Ja tämä on tavallaan just se, että meillä on tavallaan tämmöinen uskonto, mikä niinku vaatii sen, että hei, tämän Jeesuksen todistettavuuden täytyy olla tosi kököltasolla. Ja se on omalla tavallaan tosi hauskaakin, että niillä on niin vahva ajatus just siitä, että täytyy olla historiallinen Jeesus, mutta anna olla, jos se tarkoittaa ruumista. Ja se tietysti johtuu sit uskon tunnustuksen dogmasta, mikä siihen on sitten tuutattu. Mutta siitä huolimatta tämä kysymys on kiehtova, koska kun mä aloitin sen juttelun sen Junkkaalan kanssa, niin Junkkaalalla oli tosi vahvasti semmoinen näkemys, että koska Jeesus mainitaan tietyissä lähteissä, niin se on hyvä asia. Mikä on silleen, joo, niin pointtihan on just se, että no okei, ne on vähän kauempaa ajassa, ne lähteet. Elikkä ne ei ole yhtä lähellä maantieteellisesti eikä ajallisesti, ja tässä mielessä ne on aika heikkoja lähteitä verrattuna siihen, mitä Sokrateeseen on. Ja se pointti onkin se, että jos todistaa, että joo, meillä on erillisiä lähteitä, jotka todistaa Jeesusta, niin meillä tavallaan tulee koko ajan se vertailu mieleen, että entä sitten, jos
useampi toisistaan irrallinen lähde viittaa myöskin Sokrateen, ja meillä kuitenkin on se Sokrates-ongelma. Ja sitten tosiaan muistetaan, että miten monta vuosikymmentä on vierähtänyt niistä dokumenteista, mitä meillä on. Ja sitten tietysti se sama jatkuu myöskin sillä, että Uusi testamenttikin on lähde. Ja tietysti omalla tavallaan kyllä jo Uusi testamentti on varmasti lähde ihan samalla tavalla kuin Platonin teoksetkin on lähteitä. Ja siinä mielessä kyllä. Mutta ne on sitten tietysti ajallisesti vähän kauempana maantieteellisesti ja ajallisesti ja muuta vastaava. Ja sitten tavallaan päästään siihen, että hetkinen, jos me sanotaan esimerkiksi, että Raamattu itse on viittaus Jeesukseen, niin me tajutaan tietysti heti, tuossa jo aikaisemminkin puhuin Uudesta testamentista, eli Jeesusta todistaa nimenomaan Uusi testamentti. Ja meillä tavallaan on se ongelma, että jos me lasketaan lähteitä, niin miten me ne lasketaan? Yleisesti ottaen esimerkiksi Platonillahan on hirveän monta teosta, mutta ne eivät ole toisistaan riippumattomia teoksia, koska se sama kaveri on kirjoittanut ne. Ja tässä on tavallaan se, että jos sama kaveri vouhkaa niin kuin jatkuvasti siitä samasta tyypistä, ja kukaan muu ei sitä tunne, niin se ei ole yhtä vahva todiste historiallisesti. Mutta sitten samanaikaisesti meillä on vähän semmoinen tilanne, että jos meillä on useita irrallisia lähteitä, niin se on hyvä asia. Ja tästä me päästään tavallaan siihen, että miten me lasketaan ylipäätään esimerkiksi Uusi testamentti niiltä osiltaan, missä siellä suoraan puhutaan Jeesuksen kanssa keskustelusta. Tässähän yksi aika yksinkertainen tapa varmaan olisi vaan se, että laskee, että no siellä on 4 eri testamenttia, mutta sitten se tarkoittaa sitä, että tosiaan useampi irrallinen lähde kertoisi Jeesuksesta, mutta tosi kauan sen kuoleman jälkeen. Tässä on tavallaan se ikä rupeaa olemaan jo niin kuin aika merkittävä kysymys. Mutta sitten tämä ei ole tavallaan se ainut mahdollisuus, mikä meillä on. Et meillä on ihan oikeasti semmoinen aika suosittukin ajatus semmoisesta guu-lähteestä, mikä on siis ajatus siitä, että monet meidän raamatulliset jutut onkin oikeasti lainaa vanhemmasta teoksesta. Ja se on sit vaan niin kun meillä on tallella vaan näitä vanhempia teoksia, jolloin tavallaan kuinka vahvasti me uskotaan, että tämä guu-lähde on olemassa oleva historiallinen teos. Tämä on itsessään tietysti ovella kysymys, koska meillä ei itsessään ole sitä guu-lähdettä. Mutta sitten tavallaan kuitenkin osalla on semmoista vähintään epäsuoraa evidenssiä sille, että tämä guu-lähde olisi kuitenkin järkevä ajatus, jolloin meillä on tavallaan, meidän täytyy punnita myös tämä guu-lähteen historiallisuus ensin. Koska jos guu-lähde on oikea, niin silloin meillä on yksi lähde Uudesta testamentista, vaan ei useampaa. Ja se tietysti heikentää sitä, mutta sitten toisaalta se on ajallisesti lähempänä, joka taas vahvistaa sitä. Ja miten tämän laittaa siihen kalkyyliin? Kun meillä on Platoninkin kohdalla tietysti vähän se ongelma, että onhan se useampi Platonin teos ehkä vähän vahvempi kuitenkin kuin se, että Platon ei olisi kirjoittanut Sokrateesta kuin yhden maininnan. Ja tämä on tosi tosi mutkikasta, koska sä tavallaan joudut ottamaan kantaa, että onko se aika ja maantieto. Ja se suora näkeminen kuinka tärkeetä. Ja tavallaan just sekin, että meillä on joku Jeesus-dokumentti, joka kertoo juutalaisista, jotka uskoo kuulemaansa mukaan Jeesuksen, joka kuulemma on elänyt jossain. Niin onhan se aika epäsuora silleen, ettei tämä nyt niinku vastaa ollenkaan sitä, että moi mä juttelen, mitä mun oppilas vaahtos tuossa vähän aikaa sitten. Eli mitä mun opettaja vaahtos vähän aikaa sitten. Oppilas olisi tietysti ihan yhtä hyvä, mutta yritetään pitäytyä edes alkeellisesti faktoissa, vaikka ei mulla tässä mitään ranskalaisia viivoja kannat, kunhan höpisen menemään. Ja sekin on just se, että joo, Platon on historiallinen lähde ja se mainitsee Sokrateen useammassa toisistaan riippuvaisessa lähteessä. Ja sekä Uudessa testamentissa että Vanhassa testamentissa mainitaan oikeita hallitsijoita ja oikeita paikkoja. Ja siitä huolimatta meillä tavallaan on semmoinen jotenkin konsensus siitä, että Jeesus on olemassa, mutta Sokrates on vähän kyseenalainen, mikä on tietysti aika hauskaa, koska Jeesus itse oli tosi tosikko, kun taas sitten Sokrates oli vähän silleen, että antaa mennä, että ei kai se haittaa.